Mun nimi on Mirko Lahti, 23 vuotta. Harrastaa Alamäki luistelua. Kilpailen tällä hetkellä MM-sarjassa ja tällä hetkellä löytyy junnuista kaksi maailmanmestaruutta ja seuraavaksi lähdetään tähtäistä miesten maailmanmestaruutta sieltä. Mä oon itse ollut aina tosi kiinnostunut urheilusta ja harrastanut monipuolisesti ihan junnusta asti ja niinpä sitten lukion jälkeen päätin lähteä Vierumäelle opiskelemaan liikunnanohjaajaksi ja nyt keväällä valmistuin sieltä sitten ja on ollut kyllä tosi monipuolinen koulutus ja olen oppinut itse paljon siellä ja päässyt tutustumaan samalla työelämään. Itse tein tosi paljon kouluprojekteja sitten tuonne Suomen Alamäkiluisteluliitolle ja siellä pääsi tekemään sit monipuolisesti erilaisia hommia ja siinä tosi näppärästi pystyi itse yhdistämään oman urheiluun ja pääsi samalla sitten tutustumaan, että millaista siellä liiton puolella se toiminta on. Nyt ammattikorkean jälkeen, kun olen opinnut purkissa, niin olen päässyt kehittämään omaa yritystä, minkä mä perustin vuosi sitten. Idea siihen lähti ihan alun perin vaan siihen, että pystyy pyörittämään kaikki yhteistyöjutut ja muut sitten näppärämmin osakeyhtiön kautta, mutta nyt sitten olen innostunut vielä enemmän videokuvaamisesta, mitä mä oon tehnyt ihan pienestä asti ja sitten alkanut tekemään sitä enemmän. Ja se on ollut kyllä tosi toimiva ratkaisu itsellä, että pystyy päättämään milloin niitä hommia tekee ja sitten yhdistää noita omia yhteistyösopimuksia ja muita kumppanuuksia ja sitä kautta lähteä sitten rakentamaan laajemmalle pohjalle omaa työtä ja kehittyy itse samalla sen alan parissa, niin se on ollut kyllä tosi hyvä. Sitten kun oma urheiluura joskus loppuu, niin mä toivon, että pystyy itse olla vielä lajin parissa jollain tapaa mukana ja esimerkiksi liiton toiminnassa tai kansainvälisellä tasolla kehittää vielä laji eteenpäin ja yritän kasvattaa tätä omaa yritystä samalla koko ajan eteenpäin ja kehittää itteni monipuolisesti eri tavoin ja toivon, että pysyn lajin parissa mukana. Urheilusta on ollut kyllä tosi paljon apua tässä työelämässä, että ehkä tärkeimpänä just se, kun on ihan pienestä asti urheillut ja panostanut siihen täysillä ja on ollut paljon treenejä ja välillä on ollut vähän vastoinkäymisiäkin, mutta sitten kaikista on ollut hyötyä ja on ottanut opikseen, niin ehkä sama tässä työelämässä, että oppii kääntää niitä vastoinkäymisiä sitten positiivisiksi jutuiksi ja aina oppii jotain uutta, niin se on ollut kyllä ehkä tärkeää, että miten on pystynyt sitten kun on yhdistänyt tämän urheilun ja työelämän, niin sieltä urheilun puolelta pystynyt ottamaan noita vinkkejä tähän työelämään. Itselle on ollut se tosi tärkeää, että on luonut tässä urheilun ympärillä kanssa muuta uraa samalla ja valmistautunut siihen kanssa, että joskus se urheiluurakin loppuu eikä sitä pysty koko aikaa tekemään, niin se on tärkeää, että luo muutakin työelämää siihen sen ympärille, niin sitten kun urheilut loppuu, niin pystyy keskittymään taas siihen ja jatkaa siitä elämästä eteenpäin.